Lehti ja Pitkä jälleen tuonne kärkeen spam haastamaan. Lähtee vedolle, hyvä veto tulee! Erinomainen pallo linjan taakse, Ehtali tekee hyvän liikkeen, Ehtali boksiin, korjaa se on Spann, joka on pallossa. Spann vastaan boksalainen, Spann pallossa Selin, ei saa tuota jokaa vapaaksi Spann, nyt olisi oikea vapaana, pallo muuttaa suuntaan ja liru maaliin! Brian Spann onnistuu! Nakari, tuus, Petrovic, Spann, nyt näyttää vaaralliselta, Spann, laukoo! Santeri Hostikalle, siihen pääsee Granlund väliin. Granlund lähettää nopean ja pallon sitten ylöspäin. Nyt on Spann. Spann Jovanovic vastassa. Spann harhauttaa hyvin. Matala keskitys Sidille ja Sidi jatkaa heti ensimmäisellä. Pallot Mäenpää palauttaa. Pojola jatkaa. Nyt on Spannilla paikka. Martinen torjuu. Vedeleikin Spann jatkaa. Selin. Selinillä paikka. Syöttö tällä kertaa suoraan Brian Spannin jalkaan. Spann menee siitä hyvin, Schöleristä vielä ohi. Nyt on oikealla aika paljon tilaa. Sieltä Spann nousee, keskitys boksiin. Hyvin tulee, Ekali pääsee puskemaan, mutta puskee vapaasta paikasta. Kolkka, kova lähtee siellä nousemaan oikealta Spann ja palloa myöskin sen pelataan. Spannilla vastaa Subite. Spann hakee jalkaa vapaaksi, keskitys lähtee, loistava keskitys, mutta mitenkään ei. Aleksasti tämä palloton pelaaminen ja koko ajan jatkuva pallon perässä juokseminen myöskin kuluttaa. Nyt oli sitä paikkaa vastaan. Spann, Mantia. Pallo eteenpäin Spann ja nyt olisi paikka kesken, jotka tulee 4-3 vastaan. Brian Spann, ehkä liian takaa alueelle Spann. Mutta huono on kuitenkaan, Brian palloa väliin, mutta ei tule lyski vastaan. Mantia, Spann. Ei tule Spann, nyt tulee sitten Savolainen sukille siinä. On pelaaja. Ekali, Spann, Selin, Spann, ja nyt olisi paikka IFK:lla iskeä, Spann ja Selin kahdesta hyökkäyksessä, Spann, pelaa viereen eteenpäin, jälleen Spann, hakee Masuria vapaaksi, että lähtee myöskin Veko, Virtasella hieman pomppii, mutta toisaalta sinne ole yhtään. Hanssia nousee. Spann ottaa häneltä pallon pois, ei ole virhettä tässä tilanteessa, vapaa potku ei siis tule. Pitkä avaus sinne alueelle, jälleen siellä on ensimmäisenä, taisi olla Kojola, joka tuon tilanteen katkaisi. Spann kangas kolkkaa, nyt tullaan kyllä vauhdilla nostamaan. 12 päälle, joten hieman reilut 110 ottelua miehellä on takana. Oi, nyt tulee jo 2-0 lukemat taululle, Brian Spann back. Halmelta sitten vähän heikko avaus ja siitä aukeaa IFK Mariehamnille vastaisku paikka. Kangaskolkka. Kangaskolkka tulee ja Selin mukaan hyökkäävä tilanteen syöttö laita. Ekali ja nyt on puolestaan vierasjoukkueella vastaisku paikka. Mantia. Kangaskolkka. Ja nyt lähtee IFK useampana rintamana liikkeelle. Spann. Vasemmalla olisi Selin. Paikoilla annan Selin. Annan suti vaarallisesti hutikutia. Ja sitten on Kangaskolkka. Säilytetään ottelun välillä sellaista, mitä kannattaisi edes ajatella varastamassa, kun IFK jälleen tulee Spann alueella. Kanakuuli vastasi ja Spannin veto lähtee.
taakse Selin. Ei onnistu riveissä, mutta tällä kaudella sitten ei ole enää Tammisaaressa pelaamassa käynyt. Vaan on ollut Interin mukana kokkautta, kun Sinille tarjotaan paikkaa, mutta Sini epäonnistuu pahasti laukaisuun. Eka oli ottaa aika tyylikkäästi sinne. Laatikaisen pallosta pois ja näin lopulta saadaan pallon saavaan tässä Spänä. Tulee nyt hyvin, tulee aivan sen boksin reunaan, lähtee laukkomaan. Upea on Brian Spänin veto. Hakee jalkaa vapaaksi, hakee sen oikean vapaaksi, pääsee lopulta laukumaan. Nyt se paikka tulee, mutta ei mene vieläkään, eikä vieläkään. Viereen juonitaan siitä lyhyt kuvio sitten Petrovitseen ja lähtee keskittämään. Se tulee hyvin ja nyt on Spänin paikka, mutta ei onnistu Brian Spän toisessakaan paikassa. Ja siinä on pari. Ilveksen alueella pitämään kangaskolkka kääntö maalille. Joo, siinä tulee Ilveksen oma pelaaja veto. Selin vetää ja se on hyvä juoksupallo. Da Cruz pelaa taakse. Ekali keskityspallo, puskupallo. Ja juuri menee yli. Ja nyt lähti Ilander peliin. Ekali alueelle, Spän. Da Cruz mutta vähän joutuu hakemaan. Niin Kangas jälleen heittämään heittää huonosti ja näin pääsee IFK jälleen katkoon. Tulee hyvin esiin siitä, mutta
What would I do if I could reach inside and to know how it feels to say? Järvenpää ja se avaa IFK:lle seuraavan hyökkäyspaikan.